Siinä voi jokainen miettiä, että millainen työmäärä on tehty treenata matsia ja perustaa tapahtumaa. Kyllä, nyt se kaikki työ sitten kantaa hedelmää. Katsotaan, mitä vastustaa nyt sitten tuo pöytää, mitä Bielas. Bielas ainakin itse varmasti ottaa tuon kehäkeskusta tai häkikeskusta haltuunsa. Lähtee lyömään tuossa. Ja hakee alasvientitilanteessa giljotiinia. Katsotaan, mutta paljon on tilaa kyllä leualla. Noin. Kuranen pääsee tähän bravuripaikkaansa jakamaan pahaa mieltä. Kyllä. Se on tuommoinen, vaikka ihminen painaa kieltä 100 kiloa, niin kun tuommoinen painija pistää painot päälle, niin se tuntuu kyllä paljon raskaammalta. Nyt nähdään sitten Bielaksen aikeet. Miten hän tähän reagoi, kun hänen alkusprinttinsä nyt on sitten otettu vastaan ja kontrattu tällaiseen päällä oleva positioon. Nyt katsotaan, minkälainen kaveri on kyseessä. Toistaiseksi Kuronen pääsee siellä paukuttelemaan kylkeen ja sitten tuohon pääsuojaukseen. Avoimessa kaarissa ei vielä se ainakaan vielä haista kiinni, eikä varsinaisesti yritä paetakaan sieltä altaan. Toihan on varmasti erittäin epämiellyttävää. Kyllä, toki kyllähän toikin taktiikka toimii, jos on sitä mieltä, että kyljet kestää, mutta harvemmin ne kestää. Harvemmin ne kestää, kyllä. Kata taas siellä vähän roikutaan tuollaisessa giljotiinin puolikkaassa. Mutta yhdellä kädellä on vaikea kuristaa Mika Kurosen kaltaista painia. Siinä on kun niska onko männyrunko, niin koita siinä sitten yhdellä kädellä kuristaa, varsinkin jos kädet on noinkin lyhyet, niin kuin puolalaisen näyttäisi olevan. Katsotaan, mitä siellä nyt haetaan. Siinä voisi olla paikka tämmöiselle kolmiokuristukselle, mutta Mika on kyllä sen verran kokenut kettu, että kehäkettu ja painikettu ja kaikenlainen kettu, että ei tähän siihen jäädä. Ja nyt näyttää Bielaksen kannalta pahalta, hän vähän niin kuin kilpistyy tuohon. Kyllä, että aktiivinen puolustaminen on yksi kriteeri niin tuomarin etuväli ja nyt se ei näytä kovin aktiiviselta tällä hetkellä. Että moukari on siinä, tuomari on siinä vahvasti ja ottelu pistettiin poikki. Voisi sanoa, että aika pitkälti semmoinen matsi, mitä Mika Kuroset pystyi odottamankin. Ja siellä nämä iskut oli sen verran kova, että Bielas on edelleen siellä makaamassa, eli kyllä nyt tuota taidettiin kaveri tyrmätä ihan aika pahastikin, että siellä ei tosissaan tehdä tarkkaan näin, mutta nyt hän vasta heräilee siellä, että taisi olla sen verran kovia iskuja, että toisaalta mietipä itse Kurosta vastaan, niin helposti sinä sitten puolustat. En mä halu miettiä, mä haluun nukkua, en halu nähdä painajaisia. Kun oppitieto täytyy heittää, että myös lääkäri jo karhinoja, niin entinen ammattilaisuus huomotteli hänkin. Kyllä. Siellä saatiin Bielas pystyyn ja nyt tehdään checkit, että onko kaveri tässä ulottuvuudessa vai mahdollisesti jossain muualla. Mutta vakuuttava suoritus Kurosen, että hän teki mitä piti. Tämmöisessä tilanteessa tämä näin se pitää mennäkin. Kyllä. Voit Mika puolesta sanoa, hieno ottelu, hieno tapahtuma. Kyllä. Nyt voisin kuvata, nyt on semmoinen tunne, mitä kovin moni ihminen ei osaa sanoa kuvata. Näinhän se on. Helpotus ja tyytyväisyys ja ehkä jopa pieni onnenkyynel siellä silmäkulmassa. Otetaan sieltä nyt sitten viralliset tuomiot ja sen jälkeen kuunnellaan, mitä promoottori Mika Kuronen sanoi yleisölle. Tämän ottelun voittaa luovutuksella ensimmäisessä erässä ajassa 2 minuuttia 22 sekuntia. Punainen kulma Mika Kuronen. No niin Mika, onnittelut voitosta, tunteet on pinnassa. Kiitos. Aika. Niin on. Olen hyvä.
Kello on yli puolen yön, kun mä lopetan tämän puheen, jos mä alan kaikkia kiittämään. Mä kiitän nopeasti kaikki, jotka on tullut paikalle. Kiitos. Te mahdollistatte sen, että ilta pidetään vielä toistekin. Ja se toiste tulee olemaan nyt syyskuussa. Lisäksi iso kiitos kaikille tukijoille, illan sponsoreille, omille tukijoille, erityisesti hieroja palveluille erityisesti. Sitten totta kai kotona kestänyt mun kiukuttelui. Rakas vaimo Piritta, kiitos. Ja sitten vielä viimeisenä, vähän reilu viikko sitten, 20 vuotta mua valmentanut ehkä elämäni tärkeimpiä ihmisiä omien vanhempien ohella, Heikki ja Ari. Kuvalli. Iso kiitos Ari sinne, missä oletkin. Kiitos!